Moi! Me ollaan tänään kertomassa Suomen autismikirjon yhdistyksen uudesta AAVA-hankkeesta. Ja tässä on hankekoordinaattori Annikka Suoninen. Ja tässä on hankekoordinaattori Katja Kivipura. AAVA-hanke on vaikuttamiseen ohjautuva hanke ja sen koko nimi on Autismikirjon avaimet vaikuttamiseen. Tämä on kolmivuotinen STEA-rahoitteinen hanke, jonka tavoitteena on lisätä erilaisia toimintamalleja ja tiedonkeruumalleja ja tapoja autismikirjon ihmisten vaikuttamistyöhön. Katja tässä hankkeessa lähinnä vastaa siitä toimintamallin rakentamisesta ja minä vastaan sitten enemmän niin tiedonkeruumallin rakentamisesta, jossa pystyttäisiin keräämään enemmän tietoa suuremmalta joukolta autismikirjon henkilöitä tavoilla, jotka olisivat heille mahdollisia. Lisäksi tässä hankkeessa myös niin kuin pyritään jakamaan hyviä käytäntöjä ja muiden eurooppalaisten autismikirjon järjestöjen kanssa. Ja tämän hankkeen taustalla on se, että autismikirjon ihmisillä on paljon osaamista ja tietoa, mutta myös aika paljon erilaisia toimintarajoitteita tai muita rajoitteita, jotka hankaloittaa sitä sen tiedon kulkemista sieltä omista porukoista ulospäin laajemmalle yhteiskuntaan. Ja tavoitteena on, että jokainen autismikirjon henkilö olisi asiantuntija omassa elämässään ja pääsisi laajemmin osalliseksi ja vaikuttamaan oman elämänsä liittyvissä asioissa. Ja koska se on haasteellista monista eri syistä, käytännössä käy usein niin, että ne ovat muutamat yhdet ja samat ihmiset, jotka niissä vaikuttamisrooleissa sitten toimivat, jotka siihen pystyvät. Jotta me saataisiin lisää niitä aktiivisia vaikuttajia, niin me tarvitaan erilaisia toimintatapoja ja erilaisia tiedonkerumalleja, millä me saadaan kerättyä sitä tietoa ja miten me saadaan käytännössä ihmisiä osallistumaan erilaisissa rooleissa siihen vaikuttamistyöhön. Koska tällä hetkellä vaikuttamistoiminta on usein sitä, että pitäisi olla kykyjä, vaikkapa sitten kokemusasiantuntijanakin, niin puhua yleisölle tai sitten osallistua esimerkiksi kokouksiin. Sitten pitäisi olla kykyä vaikkapa lukea ja kommentoida jotain virallistekstejä tai lakiesityksiä. Eli pitäisi olla semmoisia rooleja ja tehtäviä, toisenlaisiakin, jotka sopisivat mahdollisimman suurelle. Eli me ei yritetä valmentaa autismikirjolaisia niin välttämättä, että he pystyisivät ottamaan tämmöisiä tehtäviä vastaan, vaan myös luomaan toisenlaisia rooleja ja tapoja vaikuttamiseen, jotka sopisivat kaikille. Ehkä teitä kiinnostaisi tietää vähän, ketä me sitten loppujen lopuksi olemme. Eli kerros Katja vähän itsestäsi ja työtaustastasi. Siis Katja Kivipuro on mun nimi, 40 plus ikää. Ja koulutukseltani olen lähihoitaja teologian kandidaatti, uskontotieteen alalta graduni juuri palautin ja työtaustani on sosiaalialalta aika monipuolisesti, ensisijaisesti mielenterveys- ja päihdekuntoutujien, asunnottomien erikoistaustaisten parissa. Ja olen tosiaan tehnyt monenlaista työtä erilaisten marginaaliryhmien kanssa ja ohjannut ryhmiä ja minulla on ryhmänohjaajakoulutusta ja muuta, että olen sillain paljon tehnyt ihmisten kanssa töitä ja erityyppisten, monipuolisesti erityyppisten henkilöiden kanssa ja sosiaalialalla toistakymmentä vuotta toiminut. Vaikuttamistyö on ollut mun edellisessä työsuhteessa hyvin iso osa mun niin kuin työnkuvaa ja vaikuttaminen ja etenkin sellaisten ihmisten äänen kuuluviin saaminen, joka ei, niin kuin, joilla ei sitä tilaa ehkä julkisessa sanassa ole samalla lailla kuin etuoikeutetummilla ihmisillä, niin heidän äänensä kuuluviin saaminen on mulle semmoinen mun arvoja vastaava ja mulle aika tärkeetä asia. Ja tämä oli ehkä syy, miksi mä tästä hankkeesta kuultua, niin ajattelin, että tämä en voi ohittaa. Entäs Ninni sinä? Mikä sinä olet naisiasi? Joo, mä olen siis Annikka Suoninen, mutta niin kuin mua kutsutaan yleisesti Ninniksi. Eli mä olen 58-vuotias, olen autismikirjon henkilö. Mun työura on silleen, että mulla on tausta yliopistotutkijana, eli olen aikoinaan maisterin tutkinnon tehnyt sosiologiasta, mutta sitten väitellyt nykykulttuurin tutkimuksesta ja tehnyt melkein 30 vuotta tutkimustyötä yliopistolla. Oma erikoisalani olivat lähinnä lasten ja nuorten median käytöt, mutta siinä on sitten tehty myös esimerkiksi nuorten yhteiskunnalliseen vaikuttamiseen liittyvää tutkimusta ja tasa-arvotutkimusta välissä. Ja
Olin muutaman vuoden ennätin olla työkyvyttömyyseläkkeellä, koska yliopistojen kokouskäytännöt kävivät niin rasittavaksi, että jäin sieltä pois. Mutta tämä hanke oli niin houkutteleva, että oli pakko palata työelämään puolipäiväisenä. Mun osuus tässä hankkeessa on tällaisten niin sanottujen työpajojen vetäminen. Eli mun tarkoitus on kerätä niitä vaikuttamisesta kiinnostuneita ihmisiä kokoon. Meillä on joku teema, mihin me halutaan vaikuttaa, ja sitten me jaetaan niitä rooleja ihmisten omien kykyjen ja kiinnostuksen kohteiden mukaan. Ja se voi tarkoittaa sitä, että se teema, mistä puhutaan, niin siihen on asiantuntijarooli. Sellainen ihminen, jolla sitä asiasta erityisen paljon kokemusta, ihan joko tutkimustietoa tai perehtyneisyyttä tai kokemusosaamista, ymmärrystä. Tai sitten se voi tarkoittaa sitä, että ihminen, joka on kiinnostunut tästä aiheesta ja on autismin kirjon henkilö, haluaa osaltaan vaikuttaa tähän asiaan ja hoitaa tilanteen videoinnin tai editoinnin tai tekee podcastia tästä asiasta tai tuottaa vaikkapa artikkelin jonkun toisen ihmisen niin kuin sisällön tuotannosta käsin. Mutta tarkoitus on monipuolistaa niitä eri keinoja ja niitä eri tapoja siihen, että saadaan mahdollisimman laajasti ja myös sitten tavallaan sieltä niin kuin ihmisten omista kiinnostuksen kohteessa käsin. Ei niin, että reaktiivisesti pelkästään niin kuin vaikutetaan silloin, kun meiltä suoraan kysytään jotakin, vaan myös niihin asioihin, mitä itse tulee sieltä kentältä, ne aiheet ja teemat, mihin halutaan vaikuttaa. Ja minä taas sitten vastaan tässä hankkeessa enemmän niin kuin sitä tiedonkeruun mallin rakentamisesta ja siitä tiedonkeruusta. Yksi semmoinen ihan niin kuin alimman tason vaikuttamista voi olla jo se, että vaikkei itse osallistu siihen varsinaiseen vaikuttamistoimintaan, on se, että saisi mielipiteensä niin kuin ilmaistua tai näkemyksensä. Ja silloin täytyisi olla semmoiset tavat ja keinot, joilla pystytään suuntaamaan tätä tiedonkeruuta, kyselyitä, haastatteluja, mitä tahansa, niin kuin laajempaan autismikirjon ihmisten joukkoon. Eli että vaikka ei itse jaksaisi tai pystyisi ottamaan edes jotain palaa näistä Katjan esittämistä rooleista siinä vaikuttamistoiminnassa, niin kuitenkin saisi oman mielipiteensä näkyviin, että sitten nämä henkilöt, jotka esimerkiksi tekee sitä vaikuttamistoimintaa, niin he pystyvät sitten nojaamaan siihen laajemman kentän esiin nostamiin teemoihin. Ja koska autismikirjolaisilla on myös toimintarajoitteita sen suhteen, että millä tavalla he pystyvät itsensä ilmaisemaan, niin täytyy olla erilaisia tapoja kerätä sitä tietoa. Meillä on työpajoissa oikeastaan useampikin tarkoitus. Ensinnäkin mä ajattelen, että se on siis hyvin osallistava työpaja. Siellä on työpajojen vetäjinä kentän ihmiset itse ja siellä on asiantuntijoina kentän ihmiset itse. Sieltä tulee sitten jonkinlaisia tuotoksia todennäköisesti, videoita, podcastia, haastattelua, artikkelia, jotain muuta. Ja ne on sitten niitä, se on sitten se toinen asia, että siellä tulee niitä tuotoksia. Ja kolmas asia on sitten se, että siellä ihmiset oppivat tekemällä uusia tapoja, uusia ihan varmaan teknisiäkin valmiuksia ja sosiaalisten tilanteiden valmiuksia ja pyritään vähentämään niitä esteitä siinä vaikuttamisessa. Eli autetaan kaveria, mukautetaan, vähennetään aistiesteitä, että pääsisi mahdollisimman matalalla kynnyksellä ihmiset osallistumaan. Ja tästä tiedonkeruumallista tosiaan, että kun sen rakentamisesta, että tässä alkuvaiheessahan mun täytyy kokeilla kaikkea mahdollista, koska sehän on ihan tiedetty, että monilla autismikirjon henkilöillä on esimerkiksi vaikeuksia täyttää kyselylomakkeita. Oli se sitten paperinen lomake tai oli se nettilomake. Eli vaikka kyselyiden tekeminen on tosi kätevä tapa saada tietoa laajalta joukolta ihmisiä, mutta se ei suinkaan sovi kaikille autismikirjon ihmisille. Ja myös sitten niin kun haastattelut voi olla toisille ongelmallisia ja toisille voi taas olla tosi kätevää niin kun kerätä haastattelu vaikka jossain ryhmätilanteessa, että se on semmoinen keskustelu. Toisille se ei taas sovi. Monille voi olla, että se kirjoittaminen ihan omassa rauhassa olisi se paras tapa tehdä. Eli kerätään myös sitten aiheita, käsittelyjä ja kirjoitelmia tai tehdään niitä haastatteluja esimerkiksi sähköpostitse, jolloin voi sitten vaikka ihan rauhassa seuraavaan päivään miettiä niitä omia haastatteluja tai vastauksia.
Eli tässä nyt tämän 3 vuoden aikana mä tulen varmaan tulla tässä hankkeessa kokeilemaan ihan kaikkea mahdollisia tiedonkerumalleja. Mutta sitten toivossa olisi, että niistä saataisiin tiivistettyä sellainen pikkusen pienempi paketti. 2-3 erilaista mallia, joista voisi ajatella, että niistä ainakin yksi sopii jokaiselle, jotka ei sitten taas ole kauhean aikaa vieviä ja rasittavia niin kuin sille, joka tekee sitä keruutyötä, koska meidän olisi yritys sitten, että me saataisiin tämä tiedonkerumalli markkinoitua nyt muillekin. Me otetaan tosi mielellään vastaan kaikenlaisia ideoita ja ajatuksia ja teemoja, mihin haluaisi vaikuttaa ja tietysti vastauksia kysymyksiin, miten ihmisiä tavoittaa ja muuta. Kaikenlaisissa asioissa tosi mielellään otetaan ihmisiä mukaan tähän. Tämä on yhteiskehittämistä ja sen vuoksi niin kuin todella luovalla otteella saa vaikuttaa ja ottaa yhteyttä. Meidän yhteystiedot löytyy Asyn nettisivuilta. Joo, ja minähän tulen tässä tutkimus- ja tiedonkeruujutussa, niin yritän levittää erinäköisiä linkkejä ja kutsuja haastatteluihin. Toivoisin sitten kovasti, että kaikki kynnelle kykenevät lähtisivät jollakin tavalla niin kuin sanomaan mielipiteensä. Että yritetään löytää oikeasti se tapa, joka sopii sinulle. Ollaan yhteydessä.